No niin, tervetuloa seuraa Redgate Esports viikkohöntsä kisa. Mitsubishi Lancerilla vähän sorapätkiä. Lähdetään tallikaverin kanssa yhtä aikaa vetäseen tonne Hokkaran pätkälle. Ei mitään, lähdetään siitä testaamaan. Joo, viivalla ollaan. Tuosta vähän kuvakulmaa. No, tuolla mennään. Mennään vaan. 3, 2, 1. Aja. 200. Oikein 1. 200. Oikein 4. Pitkä. 140. Oikein 3. Jatkuu. Vasen 3. Ja. Nyppy. Oikein laita. Heti. Oikein 3. Yli. 250. Pitkä nyppy keskeltä 350. Ikävästi nykii tää striimi. Tai ainakin laset. Vasen 3, älä. Sumppu, heti, nyppy. Ja oikein 4, älä. 300. Oikein 4, älä. Jatkuu. Oikein 4, 60. Vasen 5, 70, yli pienen. Jarru 50, huomio, pomppu 80. Oikein 90, älä. Jatkuu. Oikein 5 plus 60. Vasen 2, kirraa. Ja oikein 90, älä. 160. Oikein 90 plus, leikkaa 300. Vasen 90, 140. Oikein 5, 120. Oikein 90 plus 250. Nyppy keskeltä 60. Vasen 5 plus 40. Pikku nyppy 60. Oikein 3 plus 250. Huomio keskeltä yli heittää paljon 120. Oikein 2 älä 80. Ai mitä? Noniin. Maali. Maali. Näin. No eka pätkä päästi ainakin maaliin. Joo. No ei se. Se oli melkein tasa-aika, vaikka sulla vähän lipes.
mutka vähän liiankin varovasti noiden jarrujen. Mattila seuraavaksi. Varman päällä. Ai ja. Veikkaan, että toi Ounin pohja ehkä karsin. No joo. Musta kisaan on 40 startannut ja 2 päässyt maaliin, niin siinä on ihan kova prosentti. Viivalla ollaan. Ei muuta kuin lähdetään testaamaan. 3, 2, 1. Aja. Keskeltä heti yli ja vasen 6, 200. Huomio keskeltä heti yli ja oikein 2 ja oikein 3, 40. Vasen 90, 70. Keskeltä heti yli 60. Oikein 4 heti yli 300. Vasen 4 heti yli 40. Vasen 4 30. Keskeltä heti yli 80. Huomio ja oikein 6. Oikein 3 300. Huomio ja oikein 4 heti yli 40. Oikein 2 heti yli 100. Vasen 4 150. Huomio ja vasen 90 350. Oi. Taittu se vielä. Vasen 4 kapenee 30. Oikein 2 80. Vasen 5. Oikein 6 30. Vasen 4 kapenee 40. Oikein 5 30. Vasen 6. Oikein 6 heti yli 80. Oikein 3 80. Vasen 3 40. Vasen 4 heti yli 120. Huomio ja oikein 270. Keskeltä heti yli 60. Oikein 3. Vasen 6. Keskeltä heti yli 150. Vasen 2 80. Oikein 2 70. Oikein 3 150. Vasen 4 40. Vasen 3 350. Nyt oli poistuminen lähellä. Oikein 5. Vasen 6 80. No joo. Oikein 5 heti yli 40. Vasen 5 heti yli 120. Huomio keskeltä heti yli 40. Oikein 3 heti silta 100. Vasen 2. Oikein 3 heti yli 70. Vasen laita heti yli oikein 3. Oikein 5 140. Oikein 3 100.
Vasen 6. Keskeltä heti yli 200. Oikein 4 200. Huomio ja oikein 2. Keskeltä heti yli 50. Keskeltä heti yli ja vasen 2. Oikein 3 30. Vasen 6 kapenee. Oikein 4. Huomio 70. Vasen 90. Oikein 2. Oikein 4 30. Oikein 2 30. Vasen 3 30. Oikein 2 80. Huomio keskeltä heti yli heti vasen 4. Oi. Vasen 3 heti yli 60. Huomio ja vasen 90 ja vasen 2 50. Oikein 90. Vasen 2 50. Oikein 2 100. Keskeltä heti yli 80. Oikein 3 50. Oikein 4 huomio 50. Oikein 90 200. Vasen 90 80. Vasen 2. Oikein 5. Ei vittu. Huomio ja oikein 2 heti yli. Vasen 3 70. Oikein 2. Vasen 2. Oikein 2. Vasen 4 30. Oikein 5. Vasen 3. Oikein 3 30. Oikein 3. Vasen 4 80. Oikein 3 30. Keskeltä heti yli ja vasen 4 80. Vasen 4 50. Vasen 5 50. Oikein 3 40. Vasen 2. Maali. Maalissa. Nyt on vähän liikaa ohjelmaa, eikä tuo keskittyminen ei oikein. Kolme kertaa oli ainakin niin katkolla, että liikaa ulkoilua. Ei jotenkin, en nyt irto. Onneksi tässä ei ole 2 pitkää pätkää enää tässä kisassa, niin keskittyminen pitäisi vähän saada kuriin. Jäi sulle 2,3 sekkaa. Joo. Nyt katsoo, oliko täällä tuolla. Joo. Lyhimpää. Koettaa yrittää pysyä vähän enemmän tien puolella.
Viivalla ollaan. Mennään vaan. Kolme, 2, 1. Aja. Heti. Vasen 3, 70. Oikein 5, pitkä, 80. Vasen 6, yli, 120. Nyppy, 80. Vasen 4, huomio, 100. Oikein 90, pikkusumppu, 80. Vasen 5. Ja heti. Eka tiukka mutka ja pihalla. Jatkuu. Vasen 3, 80. Vasen 4, yli 100. Tuplahyppy. Ja oikein 4, 60. Vasen 2, yli 150. Nyppy vähän oikealta. Heti. Vasen 3, 100. Oikein 5, pitkä, kirraa. Lopussa yli 40. Vasen 4, 120. Hyppy 80. Vasen 4, kirraa. Yli pienen, jatkuu. Vasen 3, pitkä, kirraa sumppuun. Heti. Oikein 2 plus 30. Nyppy ja oikein 90 plus 100. Nyppy 150. Oikein 5, pitkä, kirraa lopussa. Älä 60. Vasen laita, nyppy, heti. Oikein 3 plus, älä. Ja vasen 90, yli, keventää. 350. Chicane oikealta, älä. 350. Oikein 3, kirraa, yli, pitkä, 70. Lyhyt vasen 4, 80. Taas on laajan Vasen pohja. 90, sisältä 140. Nyppy, heti, oikein 4, 80. Hyppy, keskeltä 80. Vasen 4. Jatkuu, vasen 5, 100. Hyppy, jatkuu, oikein 5, kirraa, pitkä, 70. Vasen 5. Ja, oikein 2 plus, pitkä, 2 osaa, älä. Ja, vasen 4, huomio, 100. Vasen 3, pitkä, kirraa 90, VC 60. Oikein 4, pitkä, 40. Oikein 5, 50. Vasen 6, 80. Oikein 5, kirraa ja vasen 5. Lopussa yli 50, oikein 3, 100. Vasen 4 plus 70. Oikein 6, yli 250. Oikein 3, heti, vasen 2, 60. Nyppy, oikealta 70. Vasen 4, yli, heittää, 50. Chicane oikealta, 40. Oikein 2, kirraa, 50. Vasen 5, yli. Jatkuu, vasen 4, pitkä. Yli sillan, kääntää, 50. Oikein 5, 120. Vasen 3, yli 120. Oikein 4, pitkä 70. Oikein 4, kirraa 80. Vasen 2, kirraa, leikkaa 100. Nyppy, heti, oikein 2, kirraa 40. Vasen 3. Jatkuu, vasen 5, pitkä. Lopussa yli 50, oikein 3, 40. Lyhyt vasen 2 plus 70. Oikein 4, kirraa, puoli pitkä, 80. Oikein 2, kirraa, puoli pitkä ja vasen 1, 30. Oikein 3, 60. Vasen 1, älä 50. Lyhyt, oikein 3, yli, älä 80. Hyppy 200. Vasen 3, 60. Oikein 3, kirraa, pikkusumppu, heti, vasen 4. Yli pienen, 100.
Oikein 2 plus 30. Vasen 3 kirraa yli 50. Lyhyt oikein 2 plus 40. Lyhyt vasen 2 plus 80. Nyppy heti vasen 4 100. Oikein 4 pitkä 60. Oikein 3 40. Vasen 2 plus sumppu ja oikein 2 älä 50. Lyhyt oikein 3 plus 60. Nyppy heti vasen 4 älä 60. Vasen 3 yli sumppu ja oikein 3 40. Lyhyt vasen 4 huomio jatkuu nyppy ja oikein 90 70. Vasen 2 kirraa 1 leikkaa 40. Oikein 3 pitkä kirraa 90 leikkaa. Ja vasen 3 pitkä kirraa yli pienen. Jatkuu vasen 5 heti. Oikein 4 yli heittää 200. Vasen 4 pitkä kirraa. Jatkuu vasen 2 40. Oikein 5 yli jatkuu. Oikein 4 pitkä 100. Nyppy huomio 40. Oikein 2 kirraa 100. Vasen 5 kirraa huomio 50. Vasen 90. Jatkuu vasen 3 pitkä kirraa vasen laita 70. Oikein 90 plus 150. Nyppy jatkuu vasen 3 pitkä kirraa 150. Vasen 5 60. Vasen 6 120. Pikkuhyppy vasemmalta 80. Oikein 5 huomio 70. Oikein 90 plus yli 70. Silta 50. Lopussa oikein 90 älä 140. Vasen 5 50. Oikein 5 yli 120. Vasen 5 yli heittää 200. Oikein 5 pitkä 70. Vasen 3 plus yli pitkä huomio jatkuu vasen 3 plus. Nypylle. Heti oikein 2 plus yli sumppu ja vasen 90 leikkaa 30. Oikein 4 jatkuu. Oikein 90 plus 50. Ja taas meni ohi. Kyllä tähän striimiin tuli ainakin tapahtumia. Suoraan maaliin. Ihme, että tossa pysyttiin vielä mukana pelissä. Maali. Hoho. Menee kyllä niinku ihan keskittyminen ohi. Eikö... Yksi kaato ja vika vasen 2, niin että soi kylki edellä sinne puihin. Siinä oli tuuria, että pysyi vielä auto sen verran ei enää pääsi maaliin. Ja niin kuin hakee, kaikki mutkat hakee ihan... Ei pysty jotakin keskittynyt yhtään ajamiseen. 22,7 sekkaa sulla. Kyllä. Autokunto. Ei oo. Puolessa välissä. Aika lailla tasa. No, ehkä ei ihan tän jälkeen se on suunnilleen. No, tervetuloa seuraa striimiin vaan.
Joo. Tän nyt kun pääsis ehjänä, niin säästyis Ounin pohjaa ehjä auto. Niin aina. Tänään tuntuu varsinkin menee tosi nätisti. Viivalla ollaan. Lähetään vaan testaamaan. 3, 2, 1. Aja. Vasen 6, 30. Vasen 2, kirraa 150. Oikea 5, oikea laita 350. Vasen 2, 60. Oikea 3, lyhyt yli 250. Oikein 3 urat ja keskeltä yli 40, vasen 90, älä ja oikein 90 yli, sumppu 200. Vasen 6 yli 200. Oikein 3 miinus 100. Huomio oikein 90, älä 80. Hae oikein 2, älä. Ja vasen 90, älä 80. Vasen 5, ja. Vasen 4, lyhyt 200. Oikein 6, 140. Huomio oikein 1, 250. Oikein 3, urat 100. Huomio keskeltä yli ja vasen 1. Oikein 1, älä 50. Vasen 5. Ja. Vasen 1, 80. Oikein 90 ja huomio keskeltä yli vasen 90, 140. Oikein 90 keskeltä yli. Maali. Maali. Huhhuh. No niin. Hyvä, hyvä. Ihme on, jos pääsee tän kisan maaliin. Niin, toi myhinpää oli niin vaikea päästä läpi, että pääsee. Oho, peräti sekunnin oli nopeampi. No, saat vielä melkein 24 sekkaa kaulaa. Jaa, 35 kilsainen hiki taivaalla. Tässä saa lämmön kohoamaan. Joo. Ja. Niin. Kyllä. Joo, viivalla ollaan. Mennään testaa miten. Päästäänkö Ounin pohja maaliin? 3, Yritetään. 2, 1. Aja, 100. Oikein 3, pitkä, 100. Nyppy,
Oikein 5 plus 70. Oikein 4 plus 80. Pikkunyppy jatkuu, vasen 4, kirraa, 2 plus, yli, pitkä. Ja. Nyppy, 120. Huomio. Oikein 4, heti, oikein 1, 50. Oikein 5 plus, pitkä. Jatkuu yli, 60. Pikkunyppy, 60. Vasen 2, leikkaa, yli, 50. Oikein 5, 180. Vasen 2, pitkä, lopussa yli. Jatkuu, vasen 2, pitkä, kirraa, älä, 70. Oikein 3 plus, yli, 70. Lyhyt, vasen 3, leikkaa, yli, 50, oikein 5, huomio, kirraa 2, yli, 60. Vasen laita. Pikkuhyppy, 60. Oikein 2, leikkaa, yli, 60. Nyppy keskeltä, jatkuu. Oikein 5 plus, 60. Vasen 4, pitkä, yli 2. Ja oikein 5 plus, yli heittää, 80. Oikein 5, pitkä. Ja nyppy, 50. Vasen 2, pitkä, kirraa. Lopussa yli, jatkuu. Hyppy, ja. Vasen 4, pitkä, jatkuu. Nyppy, 80. Hyppy, ja. Oikein 4, leikkaa, ja. Lyhyt, vasen 4, leikkaa, 40. Pikkunyppy, jatkuu. Oikein 4, ja. Vasen 5. Heti. Oikein 4, älä. Ja. Vasen 4, älä, 60. Hyppy. Vähän oikealta. Vasen 4. Yli. Jatkuu. Vasen 2, kirraa, 60. Oikein 3, pitkä, kirraa. Jatkuu, huomio. Oikein 4, yli. Ja. Oikein 90 plus, sumppu, jatkuu. Oikein 4 plus, älä, 100. Nyppy keskeltä, jatkuu. Vasen 5, 60, huomio, hyppy, 180. Oikein laita. Hyppy, 60. Vasen 5, ja. Pikkuhyppy, jatkuu. Oikein 4, ja. Huomio, nyppy sido, heti. Oikein 3 plus, älä, heti. Nyppy, ja. Vasen 3, pitkä, älä. Ja. Oikein 4, kirraa. Huomio, 50. Vasen 5, vasen 90 plus, pitkä, aukee, 70. Huomio. Oikein 2 plus, ja. Oikein 2, 50. Huomio. Vasen 2, pitkä, kirraa, 90, 200. Nypyltä, oikein 3, varos sisällä, 60. Vasen 2 plus, tosi pitkä, kirraa, nypyltä, 60. Oikein 2, pitkä, kirraa, 60. Oikein 3, pitkä. Jatkuu yli, kirraa, 50. Vasen laita, pikkuhyppy, 100. Pikkuhyppy, 120. Oikein 4 plus, 80. Iso hyppy, 80. Vasen 6, yli, 70. Hyppy. Vasen 5 plus, 80. Pikkunyppy, 300. Hyppy sido, vähän oikealta, heti, vasen 4, yli, ja oikein 5, yli, heittää, 80. Hyppy, 60. Oikein 4, pitkä, yli, heittää, 120. Nyppy, 80. Vasen 5 plus, 50. Tupla hyppy, 140. Vasen 3 plus, leikkaa, yli, heittää, sido, 160. Oikein 3, yli, 140. Pitkä nyppy, 50. Vasen 4, pitkä, yli 2, 100. Huomio. Vasen 90 plus, kirraa, 120. Nyppy, 50. Nyppy, 150. Oikein 3, kirraa, jatkuu. Oikein 2, kirraa lopussa, yli. Ja. Vasen 5, 140. Huomio.
Vasen 90, easy yli 100. Huomio, huomio. Vasen 4, yli pienen ja oikein 90, kirraa, jatkuu. Oikein 5 plus 80, huomio. Nyppy ja vasen 2, pitkä, kirraa 90. Heti, oikein 4, pitkä 80. Vasen 4, leikkaan. Yli 70. Oikein 2, älä 50. Oikein 4, pitkä 100. Oikein 5, älä yli ja vasen 5 plus, huomio, yli, jatkuu. Vasen 90, 200. Oikein 3, pitkä, yli, jatkuu. Hyppy 120. Lyhyt oikein 3 ja vasen 3, älä paha sumppu 100. Vasen 5 plus 100. Huomio, vasen 4, kirraa yli 2, 100. Oikein 4, kirraa yli heittää 160. Vasen 5, pitkä, jatkuu, tupla nyppy ja oikein 2 plus pitkä aukee yli 180. Vasen 3, pitkä, yli, kirraa 100. Oikein 4, 180. Oikein 3, pitkä, kirraa lopussa 60. Vasen 4, pitkä. Yli, jatkuu, huomio, vasen 1, 100. Vasen 5, pitkä, yli 30. Oikein 5 plus, yli 150. Nyppy 120. Vasen 3, pitkä, aukeaa vähän. Lopussa yli ja oikein 2, pitkä, yli pienen 120. Vasen 3, kirraa, oiva alku 70. Oikein 4, pitkä, kirraa lopussa 100. Tupla hyppy 200. Oikein 2, pitkä, yli heittää 80. Vasen 5, pitkä. Yli 2, 100. Hyppy 70. Oikein 5 plus, silta 100. Oikein 5, kirraa, yli, älä 80. Vasen 5, yli, jatkuu. Vasen 3, kirraa, yli 80. Oikein 3, pitkä. Yli heittää 120. Vasen laita, nyppy 200. Vasen 4, pitkä, yli 3, 120. Oikein 3 plus, pitkä, yli, kirraa 70. Oikea laita, nyppy 40. Vasen 4, 300. Oikea laita, yli 40. Vasen 3, kirraa, yli 2, 80. Oikein 3 plus. Yli 120. Oikein 4, pitkä. Lopussa yli 80. Nyppy 60. Vasen 4, pitkä. Yli 2. Jatkuu. Vasen 4, kääntää 160. Oikein 4, yli, kääntää 80. Oikein 4, yli, heittää paljon, älä ja. Vasen 4, yli 70. Oikein 3 plus, pitkä, yli. Huomio, huomio, jarru, jatkuu, oikein 90 plus. Jatkuu. Lyhyt, oikein 3 plus, yli ja. Vasen 3, tosi pitkä. Kirra lopussa, sumppu ja. Oikein 3, pitkä, yli pienen, jatkuu. Oikein 2 plus, älä yli. Ja. Vasen 3, 120. Oikea laita. Nyppy 70. Vasen 4, pitkä, kirraa. Yli 50. Vasen 5, pitkä, 160.
huomio, pikku nyppy, 80, oikein 4, pitkä, kirraa, yli 3, 120. Oikein 4, yli pienen, 80. Vasen 3, kirraa, yli heittää, 120. Nyppy, ja. Oikein 3, sumppu, ja. Vasen 5, jatkuu. Hyppy. Ja, vasen 5, yli heittää, 100. Vasen 5, huomio. Jatkuu. Vasen 90, 70. Oikein 5 plus. Pikku nyppy, 140. Oikein 3, pitkä, 70. Vasen 5, ja. Oikein 4, 60. Vasen 5, yli pienen, pidä, ja. Oikein 3, pitkä, yli pienen, sumppu, 100. Vasen 2 plus, pitkä, 80. Oikein 5, kirraa, yli, 120. Vasen 3, pitkä, kirraa, 70. Oikein 4, pitkä, 80. Nyppy, oikea laita, 70. Vasen 4, pitkä, kirraa, 120. Oikein 3, kirraa, yli, paha sumppu, ja. Vasen 3, yli, sumppu, 60. Hyppy, 60. Vasen 4. Ja, oikein 90, 100. Oikein 5, 80. Vasen 2, pitkä, yli, aukee, 180. Oikein tiukka, 60. Vasen 2, kirraa. Yli, 100. Oikein 5 plus, pitkä, 120. Oikein 5, yli, 100. Vasen 2, pitkä, 70. Tupla nyppy. Jatkuu. Oikein 4, kirraa, 100. Huomio. Oikein 5. Ja. Vasen 4, yli. Ja. Oikein 90, leikkaa, ahdas, 250. Nyppy oikealta 80, yli 2, vasen 3, kirraa, 100. Vasen 3, pitkä, kirraa, sumppu, pidä. Heti, oikein 2, pitkä, yli 2, aukee, 50. Vasen 90, 100. Vasen 4 plus, pitkä, 100. Oikein 3, kirraa, yli, heti, vasen 5, 100. Vasen 5 plus, yli 2, 70. Oikein 5, pitkä, yli, ja. Vasen 5, yli, 60. Vasen 3, nyppyltä, jatkuu. Vasen 3, yli, ja. Oikein 2. Yli pienen, 100. Oikein 90. Yli, huomio, ja. Vasen 3 plus, 60, jarru. Vasen 90, yli, 80. Hyppy jatkuu. Oikein 4 plus, 80. Vasen 3, kirraa, yli, ja oikein 4, 80. Lyhyt oikein 3, yli, ja. Vasen 4, jatkuu, pikkuhyppy, 60. Oikein 4, heti. Vasen 3, leikkaa, lopussa yli, 70. Vasen 5, 70. Vasen 2, lopussa yli, jatkuu, hyppy, oikea laita, 100. Vasen 3 plus, leikkaa, heti, oikein 5, 100. Vasen 4, leikkaa. Vasen laita, yli, ja. Oikein 3, pitkä, yli 2, 100. Oikein 5, 60. Vasen 3, pitkä, jatkuu yli, kirraa, 60, huomio, jarru, tupla nyppy, ja. Vasen 3, kirraa, 160. Vasen laita, nypylle. Jarru. Oikein 90, 150. Nyppy, 120, yli, 80. Tupla hyppy, huomio, 40. Vasen 5. Yli, ja.
Vasen 2, leikkaa 160. Vasen 90, kirraa, puoli pitkä ja oikein 90, pitkä, yli 160. Nyppy, vasen laita 100. Oikein 4, leikkaa, yli heittää 100. Vasen 2, pitkä, kirraa 90, yli 60. Oikein 90. Yli 50. Oikein 3. Yli 100. Huomio. Oikein 2. Ja. Vasen 90. VC 140. Vasen 2. Kirraa. Ja. Oikein 4. Ja. Vasen 2. Yli. Jatkuu. Vasen 90. Pitkä. Kirraa. Heti. Oikein 90. Kirraa. Yli 60. Hyppy keskeltä 80. Huomio. Pikkunyppy 40. Oikein 90. Pitkä. Kirraa 120. Vasen 4. Yli pienen. Ja. Oikein 5. Pitkä 150. Oikein laita. Hyppy 80. Vasen 4. Pitkä. Yli pienen 120. Vasen 4. Pitkä. Kirraa 60. Oikein 3 plus kirraa. Tosi pitkä. Huomio. Jarru 40. Vasen 1. Pitkä. Kirraa aukee. Ja. Oikein 1. Kirraa 180. Vasen 2. Pitkä. Kirraa. Yli. Jatkuu. Vasen 4 plus. Ja. Oikein 4. Pitkä. Yli. Kirraa. 50. Vasen 4. Pitkä. Lopussa yli. 60. Oikein 4. Pitkä. Yli. Ja. Pikkuhyppy. Jatkuu. Oikein 4. 70. Vasen 5. Pitkä. 80. Oikein 4. Pitkä. Maali. On ihmeen kaupalla maaleja asti. Ai sulla loppu kesken. Olihan se. Loppuun kohde tuo Kakariston risteyksen jälkeen tuo kapeluisuudella alkoi vähän saamaan vasta kiinni. Mutta ei se nyt, tää oli kyllä aikamoista väkinäistä vääntämistä tänään. Ei meinannut niinku millään luonnistua. No 3 pääsi maaliin sen pätkän. Mä olin viimeinen. ja jäin voittajalle 30 sekkaa. Ja seuraavalle 15. Kokonaiskilpailus 3. minuutti 9 sekkaa ja 2. on ollut 39 sekkaa. Ei kun siis niin ykköseen mä jäin minuutti 92, mutta ykköseen mä jäin minuutti 48. Ei paha. Joo. No, se oli semmonen kisa tällä kertaa. Kiitoksia seuraajille ja ensi kertaa. Nyt se on moro.